Näin hienosti käy siis BMP-1 rynnäkköpanssarivaunu, ja niin kuin huomaat, Nikokin on ammattimies, niin hän varmaan voisi tuossa soittaa melkein porilaisten marsseja sopivasti, tuota syöttöä tuonne koneelle painaisi. Tällaisessa vaunussahan on aika kova kulutus, siis nyrkkisääntö näistä raskaammista vaunuista, että ne kuluttaa noin 3 litraa kilometrillä, jos suhteutetaan sitä nykyautoihin, eikö niin tällaisella panssarivaunulla pääsisi suurin piirtein tuohon moottoritien rampille, kun sitten sillä henkilöautolla olisi pitkällä jo Hyvinkään toisella puolella menossa kohti Helsinkiä polttoaineen määrä. Hyvä, tämä oli tässä hetken kuluttua, voit tulla Nikoa jututtamaan, mutta mennäänpä katsomaan, miten sitten kehrää tuon T72 taistelupanssarivaunun moottori. Voitte seurata täältä BMP